Oikein paljon tervetuloa takaisin Feed the Beastiin. Miksi et sä kiipeä sinne yli? Aivan, koska mulla on kengät täällä. Nyt se vähän bugaa. Mä pistän noin housut sinne nytten. Täytymään. Okei. Tämän jakson tarkoitus olisi nyt aloittaa se Watermillin tekeminen. Hiljaa lehmä. Ja siihen me tosiaan tarvitaan toi assembling machine ja blade bendingi. Hetkinen, meillä on blade bendingi. On. Joo, katsotaas assembling. Tossa. Goddammit. Aha, ne on elektronisirkuitte. Toi on kaikista vaikein näemmä. Tehdä, eli me tarvitaan Refinite Ironia. Sitä nyt ei näemmä OS kauheesti, mutta ihan sama. Refinite Ironia, lyödään ne Blade Bendingiin. Miksi sä lopetit kahden Bladein jälkeen? Mitä helvettiä? Noniin, nyt alkaa tapahtua. Aa, se on vaan niin saatana hidas jostain syystä. Niin se syö kaiken virran muuten samalla, aivan. Joo. Ups. I don't know. En tiedä mitä tein. Älä kysy. 3, 6. No, ihan sama. Lyödään ne kaikki nyt sitten. Koska jossain vaiheessa me aletaan saamaan sitä niin kuin kaikkea tavaraa takaisin. Saadaan housut jalkaan, päästään vähän nopeammin liikkuu. Sitten me tarvitaan RE-battery. Dammit. RE-viiva. Noin. No se ei ollut vaikee. Olikos täällä muuten johdotuksia jossain? Jop, siellä on. No mä tarvin redstoneekin. Goddammit, onks mulla 2? Eikö mulla ole... No siellä on muutama stäkki. Hyvä. Okei, mitäs sinne meni keskelle? Ja pitikö se olla tinaa? No piti tietenkin. Otetaan noin. Noin. Näin. Ja näin. Siinä meillä on RE-batteri, joka on tyhjä. Sitten katsotaan assembling machine. Miten nää? Okei. Okay. I have no idea. Sitten me tarvitaan 2 elektrokoottimet. Onks mulla kopperia? Oh. Sitten siis mä katon, että onko mulla tota... Wow. Dude. Ei ole. Ei oo toi yksi. Me tarvitaan sitä aika paljon. Oho. Noin, noin. Kumia. Valtakunta kumista. Eikö sitäkään mukaan sitten ole yhtään missään? Mun mielestä mä just sulattelin sitä muutaman stäkin lisää. Ja siellä on yö. Ui, purkölö. Eikö mulla ole tässä kumipuita kasvamassa? No, huikee yksi. Ei kai niitä tossa muutamaa. Ja mä veikkaan, että
siellä oli jossain chestissä, mutta mä en vaan nähnyt niitä, ja joku teistä on jo kerennyt kommentoimaan, että hei, niitä oli siellä. Kiitos kommentistasi. Toi hoidellaan eka ja sit noi kaks. No. Ah, se on vihainen zombi, niin se kuoli. Insane sniping kills. Skills. Tosiaan, jos mulla vähän lagaa, niin mulla on toi edellinen jakso, elikkä jakso numero 24. Se on renderöitävässä tossa. Niin siitä saattaa johtua pienimuotoinen lagimme. Joo, kyllä tää jonkun kerta laghailee. Ja mä tosiaan, mun pitää renderöidä ne, koska mä kuvaan Bandicamillä. Ja se tota, mies nyt siitä. Noista muuten saa, jos mä oikein muistan, niin kompressorissa. Kompressorissa ei tapahdu mitään. Okei, ei sit mitään. Mitä mä selitin? Niin, minkä takia mun pitää renderöidä ne videot? Siis sen takia, koska tää tallentaa ne videot aivan törkeen isoon niinku tiedostomuotoa. Esimerkiksi edellinen video oli pituudeltaan se 18 minuuttia. Ja tota, no, Bandicam päätti sitten, että vitu paskat. Tää on nyt siti jätkää 3,3 gigaa kooltaan tää video. Että niin. Ja noin. Tuo ääni tarkoitti, että se on renderöitynyt. Mikä takia tää yksi ei oo suostunut kasvattaa? No, ihan sama. Goddammit! Onko meillä nyt... Meillä tulee tässä oleen ikuinen ovitilanne. Huh. Ai se ei polta niitä. No hyvä. Mä luulin, että se polttaa niitä koko ajan. Noin. Saadaan ottaa kaabelia vähän lisää. Mitenkäs se nyt tehtiin se? Goddammit. Mä tarvin niitä ihan törkeesti. Sitä paitsi onks mulla ironia täällä. On. Hyvä. Pyrähneen pulveri itseäni. Goddammit. Mhm. Lyödään veivi päälle. Niin jo perkele, mun pitää toi syöttöhomma vaihtaa. Olisiko se noin, niin sen ei pitäs sylkästä tänne niitä. Katsotaan. 6. Otetaan noin pois, niin se näkee paremmin. 8. Joo, nyt sen ei pitäisi sylkeä niitä tonne. Tää alkaa käymään kuumana. Huolestuttavaa. Engines can overheat if they... Elikkä toi ei vissiin voi räjähtää. En oo ihan varma. Oh god. Odotellaan, että se jäähtyy, koska mua alkoi huolestuttaa pahasti. Tää on yksi, mitä mä vihaan tässä niin kun ihan alkupään
Feed the Beastissä. Kun sä et saa mitään oikeasti niin kun tehtyä, jos ei sulla ole kaikkea. Tää on niin hidasta. Mun pitää alkaa taas varmaan... Kertokaa muuten, pitäisikö mun alkaa offscreenillä mainaileen? Meinaan... Mä tiedän, se on tosi rasittavaa niin kun... kattella, kun mä esimerkiksi näitä puitakin hakkaa. Mä saisin... varmaan melko paljon juttuja tehtyä. Tai siis... tai saatais niin kun asioita valmiiksi. Mut toisaalta taas, jos mä... en osaa puhua. Jos mä mainaan offscreenillä, niin siellä saattaa jotain... eeppisiä kuolemia mennä ohitte tai jotain. Mut tota, kertokaa tosiaan... että kuinka teemme... Oho. Mainataanko offscreenillä vai ei? Koska sit se menee periaatteessa siihen, jos me mainataan offscreenillä, niin videolla me vaan rakennetaan noita masinoita sun muuta. Mikä myös vähän niin kuin tappaa sen fiiliksen tästä pelistä. Niin, ja sit mun piti sekin vielä kysyä. Tää on nyt vaan niin kuin alustava kysymys, mutta mitä... oli sitten mieltä, jos mä aloittaisin Galacticraffin. Galacticraftin. Niinkö se oli? Niin se taisi olla. Miksi tonne on mennyt nikkeldustia? Täällä on jumalauta säädökset edelleen päin vittu. Otetaan säädökset kokonaan pois, niin se ei heitä niitä tonne. Noin. Itse asiassa mun pitää noita polttaa. Gosh darn it. Ei me saada tässä jaksossa oikeesti... anteeksi, mutta me ei saada sitä tässä jaksossa varmaan tehtyä. Se vie niin törkeästi aikaa. Koska mulla ei oo täällä niinku kunnollisia uuneja sun muuta. Paljon vetoa, niin mä löydän täältä jostain stäkillisen kohta ironia. Padumtsch. Näin. Vittu! Ei voi muuta sanoa. Damn it. Mitä tää uusi chesti? Chesti kun toi... itse asiassa en tarvi noin paljon. Noin. No! Uuni. Uusi uuni. Tulihan se sieltä. Tohon. Puolet noista. Näin. Niin me saadaan noita... ironeita. Sinne saadaan niitä refinet ironeja. Okei. Okay. Mulla on täällä ne redstoneet, oh. Haa, mitäs vittua tossa? Ei jumalauta! Facepalm! Damn it. Mä oon copperdustia vaikka kuinka paljon. Tehän noista nyt sitten. Noin. Saadaan vähän lisää noita. Onks täällä? Täällä on 4 jo näitä. Saadaan 3 jo tehtyä. Joka muuten riittää tähän. 2 olis kyllä riittänyt, mutta... voi jumalauta. 3 lasia.
Ei, itse asiassa ei me tarvita enempää. Hyvä. Noin. Sitten me tarvittais vielä kolme noita. Ja pistoni. On... Saadaan me muuten varmaan tässä jaksossa toi valmiiksi. Mitä toi on? Stone 1. K. Aivan, mulla ei ole saatana puuta. Kuinka pistonin teen? Noin. Nyt me tarvitaan enää noita kolme, johon me tarvitaan tota. Sitten me tarvitaan vähän rubberia, että me saadaan tosta vähän niinku tollasee. Vittu, noi ei riitä muuten mihkeen, anteeksi kiroilua. Täällä on yö. Kyllä me saadaan se tässä jaksossa valmiiksi. Älkää panikoiko. Mitä mun piti tehdä? Rubberi. Hakee sitten rubberi. Bang, bang, bang. Noin. Bang, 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 bang. Näin. Ups, ei puhuta twilightiin. Tosta 13. Hetkinen. Oh god. Anteeksi, ryhtäilyni. Tosiaan tehdään nyt tässä jaksossa se... Mikä se oli? Assembling machine. Ja... Jahka me saadaan se vesivoimala... Vihdosta viimein. Ainoa vaan, että me tarvitaan siihen glass fiber kaapelia. Mut se ei oo paha. Siihen tarvitaan kultaa, jota meiltä löytyy. Ei kultaa, kun timantteja. Putospa se sopivasti. Jota löytyy kyllä se 18. Sit pitää tehdä... Joku, mistä se saa sitä vettä. Elikkä... Et oo tosissa. Vittu ole siellä sitten. Elikkäs me tarvitaan toi... Vesitorni. Tai voisin tehdä vesitorniin. Nyt pitää piisata. 19. Just ja just. Kyllä, kiitos. Ainoa vaan, että meillä ei ole revinet ironia tarpeeksi, mutta nyt on. Goddammit, mulla oli sitä inventorissa. Jouko pelaa vähän Minecraftia. Taas toi pois ja pistetään se pistoni tonne. Padaa! Meillä on assembling machine. Turpaa kiinni siellä aitauksessa. Sulta kukaan taas kysynyt mitään. Siellä siis lyödään se tohon. Ja otetaan toi hevon helvettihin. Lyödään se tonne. Sitten voitais lyödä tosta yli. Katsotaas tota... Mitä me oltiin tekemässä? Joo. Watermilli. Generaattori ja alumiinipleittejä ja... Kuka meillä on alumiinidusti? Nikkeliä, tinaa... Kuinka alumiinidustia teen? No, ihan sama, koska nyt meillä on se koje, mitä me tarvittiin. Mietin, että onnistuuko se näin? Onnistuu. Nyt se saa virran.
Mutta joo, ei siinä tota, ensi jaksossa aletaan varmaan värkkään sitä vesivoimalaa. Tai mietitään nyt, että kuinka me saadaan tota virtaa, kun noita alumiinipleittejä, tai te varmaan kyllä kerrotte sen. Te varmaan kerrotte sen mulle, kuinka sitä saa, tai niitä saa. Mutta, eiköhän se jakso ollut siinä. Minä kiitän tässä vaiheessa, minä olen Palikkathunderi ja me palaamme ensi pelivideon merkeissä. Se on moro!